No niin, tervon täällä kaikille. Mun on Fax your Flagger. Kuten näette, mulla ei facecami ole päällä, koska mulla ei se etukumäärä edelleen toimi. Niin eletään sitten ilman face... Mitä? Where I am? Häh? Se mä oon. Ootko mä varmasti sen... Kyllä, mun piti ottaa. Mut. Tätä... Häh? Mitä ihmettä? Okei, tuolla on mun koti. Joo, tämmöstä tää on aina. Joo, se on vaikka niin. Mä luulen, että mun koti on räjähtänyt sit tossa hänkyteekko. Tiettyitä kadonnoja. Sitä mä pelkäsin eniten. Mulla on teidän näytettävää. Varmaan huomisitte tossa alkuun, mutta... Mä tein itselleni terassin tänne. Jei! Sen takia se varmaan näkyykin, kun mulla enää soidu tässä. Mä tiesin, että näin tapahtuu joskus. Mulla ei nyt mitään kamoja oo. No. Onko mä kuollut jossain? Ei kyllä täällä lähistöllä näy. Täällä on mun luolasto. Okay. Onko mä tänne kuollut sitten, kun tuo on näkynyt? Jos on, niin mun kamat on sitten kadonnut. Tai sitten, jos ne on täällä päällä. Juu, ei oo, ne on kadonnut. Onko mulla mitään... Mitään. Tavaroista. Mennäänpäs tänne uudestaan. Eipä oo. Juu, ei oo. No. Opettele sinne laittaa. Saanko mä näistä mitään tehtyä edessä? Raftin teipoli. Teipoli-rafti. Noniin. Kivi, kirves, hakku, lapio. Doidi. Nyt me päästään asian ytimeen. Mulla on siis nyt ideana kaivaa vähän tätä mun kaivosta eteenpäin ja katso, jos sieltä jotain kivaa löytyy. Toivottavasti hiiltä löytyisi. Löytyy kuparia. Otan nää kuparit tässä. Tästä ei oteta. Nyt on joku muuta kaivos lähellä. Kavitaanpa tästä vähän alaspäin ja kuunnellaan. Tai siis mennä niin vähän alaspäin tässä hommassa. Mä en varmaan saa näitä tähän tärkiikkiviho, kun mä tiedän. Katsotaan nyt. Joo, paska temppu oli. Tuntuu nyt niin pelottavan ahdisteelle. Mennäänpäs tänne suuntaan, koska mulla ei niitä. Mitä tää teki? Älä nylkytä. Jes. Hiiltä ihanaa, kiitos. Nomina. Mä päästään tekemään soihtuja. Ja. Niin. Sitten kun me ollaan soihdut tehty, niin sit ollaan iloisia. Kun
oli syönyt ensimmäiset aamukaljat. Alkaa kysyä, mikä tuo nyt oli taas, mutta... No näitä vain faksin läpät. Joo. No niin. Hei. Moi. Kiitti. I need a food. Ja nyt mä tehdään soitut. Uuma. Tehdään kivikomatkin. Pakko tehdä. No niin. Nyt päästään taas asian edelle. Paljon kun mulla on niitä soittuja. 2-8. Täytyy käyttää näitä harkiten ja hyvin. Edwix. No niin, nyt nähdään. Paljon. Mitäs muutakaan? Siis kuinka paljon näitä on? Onko niitä näin paljon? Oli näin paljon, ei oo enää. Yksi me käytettiin tyhmästi, mutta... Minkäs teit? Dutti. Noin. Noin. Kohta musta on tämä oikeesti tipu ja kuolen johonkin. Noin. Kohta me ollaan varmaan jossain ihanassa paikassa. Mistä löytyy kenties jotain hyvää. Olettaisin niin. Mä ajattelin, että tehdään kohta semmonen kääntökierros. Vaihdetaan suunta, ettei ole tämmöstä pelkkää yhtä kierrosta vaan. No eipä tarvinnutkaan. Kattokaas, mikä se täältä löytyy. Oh fuck. No mitäs me tuolta nyt päästään? Joo, me todennäköisesti kuollaan. Otan tää pois. Jep. Jepu jee. Okei, sit otan tää pois. Okei, tosta alas. Tästä alas. Tästä ja tästä alas. Ja onks meillä nyt mahdollista päästä takas ylös? Jos mä teen tämän oman jutun tähän näin. Sitten tosta ja sitten tästä. Sitten tästä näin. Tästä ja tästä. Joo, on. Nyt meillä on reitti back ylös. Ujuma. Ujuma. Se on mennyt lepakko tossa ohi. Sekin vielä. No niin, juu, ei oo mitään vaaraa tuossa. Muistako mä enää reittiä takasi? En. Jäädään tänne luolosta asuun. Ei. Täällä on kultaa. Eli täytyy tänne mennä takaisinkin.
kuulen pikkujumpi ääniä, mutta mitään ei näy. Otan noin kohta, koska sieltä löytyy ainakin rautaa, hyvä. Lisää. Sitten tuosta noin. Doin. Täällä ei taida olla enempää mitään. Juu, ei oo. Pelkkää vettä. Onks mulla tota puuta on? Mä ajattelin, että mä teen crafting tablein. Ja mä tarvitsen uunin. Eiks mä pystykin tehdä uunin? Pystyn. Niin, anteeksi. Tapahtui jotain minun. Tällainen se tulee tilalle, eli se on lopussa nyt. Näin. Näin, jatketaan. Sieltä tulee rautaa, mennään siksi aika vähän jatkan matkaa, jotta nämä hiilet täältä. Mä kuulin tuossa äsken, kun jatkoin tätä, niin skeletoni ääntä. Elikkäs tuota niin... Nyt me ollaan vaarallisella vesillä. Toikin vielä. Tehty. No niin. Nyt me päästään tekemään... Fuck. Oh. Arvokkaan mitä. No puolet tosta. Noin. Nyt mulle jäi. Jesu jee. Noin. Noin. Ja näin. Sit vien nää. Otan nääkin, jos tulee laava, niin voi emme. Sitten lähdetään pakoon täältä luolastusta. Ei tullu, eikä tartti. Mä odotan vielä, nuo raudet tulee. Ei tarvikaan enää. Jätään nää tänne. Koska mä en noita kotona tartte. Ja nyt mennään. Voi. Nyt muuten mulla on kiire mennä. Hakee ne kamat. Mä en niitä halua menettää. Nyt mennään ja lujaa. Oikeesti. Mikä se oli tämä. Sitten tästä. Tänne. Mä haluun.
anna tilaa hengittää. Tää on creepereitten luolasto. Kai mulla on kaikki. Jos ei oo, niin sit se on voi voi. Elikkä sen mä huomasin, että se on pimeä. Joo. Ja missäs mä tulin? Oottakaa. Tuossa tuli. Tuolla on jotain. En tullut tuolta. Mä tulin täältä varmaan. Aivan varmana mä tulin täältä. Jos sen tullut, niin voi vittää. Ei, mutta täällä on soihtu, että mä tulin täältä. No. Onks mulla muuten se rauta? No onhan se. Hyvä. Luulen, että menetin hänet. No en oo tullut täältä. Vai? Vai onko? Olen. Pakko olla. Kyllä. Ja nyt. Vaan tuo. Ja nyt mennään hakkaan. Spraidereita, vittu. Hämähäkkejä, spidereita, koska mä haluun itselleni jousipyssyn. Spider-Man, Spider-Man, there is a Spider-Man. Come on, bitch. Come fight me. Mä oon tän lähellä, ettei tullu hermoromahdusta. Mä en kestänyt sitä, kun creeper koittaa se viileskellä. I see you, bitch. Katso, zombi. Älä yhtään yritä. Hetkinen! Miten? Muu. How? Jos mulla on huono tuuri, niin huono on hyvä tuuri, niin mä saan tuon tuuri. Tuskin saan, juu, en suostu, hyi apua. Mut oikeesti. How you, motherfucker? Tommo taktiikka. Nyt mulla on hyvä aika. Oi jes, mä sain sen. Mut... toi on mun terassi. Siis tuutte täältä. Te tuu aukee. Anteeksi, on pakko. Mä en kuokkavieraita halua mun kämppää just nyt, koska mä haluan ruokaa. Noin, anteeksi. Noin. Ai, saako muuten sillä skeletonilta ton? Sain mä siltä se jousipys. Nyt otakas. Jousi. Totta kai nyt pelkkä jousi. Niin, mulla on noin. Lankka. Mieltähän saa hämähäkeltä. Eiköhän saa. Saa. Kyllä saa. Mä oon varmana saa. Juu, saa. What the fuck? Mihin se possu katos? Pozzolini. Jos... Täältä löytyy. No.
Jos täältä löytyy hämähäkkinen mä elämäni ilon. Tänne tuskeena löytyy odottaa seuraavaa päivää. Tai seuraavaa yötä. Ja, siinä se on. No. Tiriri, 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 tiriri. No. No siinä, erittäin kaunis. Pus, nyt pus. Mä tein, no tuli kiehenosti tehty. Ja nyt mennään tänne. Ja ei tänne, vaan tänne. Ja otan nämä ja poistan nuo. Otan nämä ja syödään nämä. Oi, nomi. Ja nytten sitten meillä olisi ideana tehdä kilpi. Done. Ja. Miks meillä on? Voi. Loppu tuon raudat. Loppuivat ne raudat. No mulla on yksi päähine pelkästään. Jei. Tuo auto kuule paskaa. On tähän tää miekkakin nyt. Kun me tarvitaan rautamiekki. Tämä on sitä, että ensi jaksossa meidän täytyy oikeastikin mennä sinne kaivoksi ja tutkia sitä paremmin. Onneksi me löydettiin semmoinen kaivos. Mä oon ylpeä siitä. Otan tuo turvet pois. Ja, no. Toivottavasti mulla ei ole mitään tippunut sinne, tai en jäänyt sinne mitään, koska mä en olisi voinut enää itteni kanssa, jos sinne olisi jäänyt jotain epämukavaa, mitä mä olisin halunnut käyttää. Tässä videossa on käynyt hyvin outoja juttuja. Esimerkiksi tämä, miten ne lehmät on päässyt tänne. Tiriri, tiriri, did you bitch? Kiitos. Se on sun kaverin morjes. Pitäisikö me vielä käydä siellä kaivoksella? Ei. Hakataan puuta. Koska niin. Käydään vaan ensi jaksossa siellä paremmin. Koska niin. Käydään hakkaamassa pari puuta. Voidaan jättää tää video tähän. I need a tree. Vaikka on mulla paljonkin puuta, mutta silti. Yes, yes. Noin. No, kun me saatiin vähän erilaista puuta nyt, mutta aivan sama. Onneksi mä en kuulu mihinkään laavaan. Olihan sekin kuolema. Tytti. Nyt lähdetään uimaan. Ui. Fisu. Me ei mitään onkeen tarvita. Voidaan nää ilmankin. Ui, kuka? Missä? Sinä?
Se on hyvä, että Minecraftin tekijät on tehnyt tämän mitteisen. Tiede. Ei kuole. Näin saadaan ilmaista kalaa. Ei tarvitse kaupan. Ei tarvitse mistä kaupan. Kalaa tiskille mennä hakemaan kalaa, kun kyllä se näinkin onnistuu vähän hakemaan. Kaupasta vie Minecraftin rautamiekka ja käykää vedessä hoitamassa nämä kalat, niin kyllä se siinä onnistuu. Oi. Eikä mennä. Kotiuppäin. Nyt näitä hämähäkkejä tulis. Aivan sama. Tai no okei, okay. Hoidetaan ne hämähäkit vii. Jos tää tulee näkyviin ees yks. Pakko tulla. Iti it. Jahas. Täällä tää zombikerho kokoontuu minun takavihallani. Noin. Noni, jes. Yksi näkyvillä. Jiha. Ei tullu. Kaksi vasta yksi. No niin, koettakaa. Niin, onnistuu. Ei. Take this. Sainko mä yhtä lankaa? Noin pois. Jos mä saankin lanka. Koska mulla ei oo kyllä yhtään lanka. Juu, ei oo. Noni. Tuolla taas. Jumalauta. Totta kai just tossa. Arvaa muistanko mä Älkää nyt oikeesti. Mulla on seuraa kaksi pikku jonnea täällä. Poistakaa vittu. Nyt nukutaan. Nyt nukutaan ja mennään hakemaan kamat. That's the plan. Number 2-3. Juokse. Mihin mä edes kuolin? Hei, tuo näkyy mun kamat. Eikö näykki? Ei. Eikö joo? Ei. Joo. Ehkä. Huomenna. En mä tiedä. Joo, nyt näkyy. Kiitos. Oh, daddy. Oh, yeah. Thank you.
Otan nämä. Eikö mitään muuta? Miksi mä otan tää dirttiä? Tuonne jää mun kiva miekka ja tämä. No. No no. Tuskin mä tämmöstä tarvii. Tää. Niin justi. No. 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 Mitään on vaikeeta. Noin. Mun piirit. Noin. Kiitos. Hyvästi. Okei, mulla on nyt 2 näitä. Mä tarvitsin sen 1 vielä. Noin, ole hyvä, pääsit menemään. Nyt käydään heittämässä nämä menemään. Elikkä no, puut. Näitä mä en nyt tarvitse, tota mä en nyt tarvitse. No, raudat saa jo tonne. Ruoka on aina hyvä, näin jää tonne. Joo, toi. En mä tiedä, toi. Nää kepit, nää luut. Sitten nää ja sitten vaikka noi ja nää tulee aina tarpeen, noi ei. Tää ja tää. Langat mä voin vielä jättää, kullat ja tänne. Noi ja tänne. Sitten nää ja tonne ja nää. Kiitos, katsoitte tämän videon. Voidaan joskus päivittää tämän mun kotiani, mutta... Niin. Meidän tänne terassilla lopettelee tämän videon jo. Niin. Kiitos, katsoitte tämän videon. Mä nähdään ensi videossa jo. Niin, no. Ensi videossa jo. Joo. Mä nähdään ensi videossa jo niin poispäin. Faksi Flakra kiittää ja kuittaa ja se on. Hei hei!